Terve. Tulipa sitten paketti Kantsun kuivalihasta. Kantsun Jerkkytehdas Oy, mikä on Kannelmäessä. Niin mä kerron siitä kohta vähän enemmän, mutta katsotaan mitä tää pitää sisällä. Aika hyvin tullut postiluukusta joku pikkasen mennyt. Taita nää kerrostalon postiluukut. No, sehän aukes suht helposti. Jaha, täällä on vielä tietysti lisää. Joo, ei se niin helppo ollutkaan. Mä oon aina ollut sellainen kuivalihan ystävä, että mä niin kuin, mä oon itsekin tehnyt sillä välillä, mutta siinä on aika kova homma. No, mitä mä nyt sohlaan sen kanssa? Ei voi olla tottakaan, no niin. Minä ja paketit. Täältä sitten löytyy jerkyjä. Sillä ihan mukavasti. Otetaanpas vähän esiin näitä tästä. Näitä on sitten 5 kappaletta. Tässä on niin kuin, mennään ihan tästä nyt ilman mitään järjestystä sillä lailla, että mä kerron vähän teille tuosta Kantsun Jerkky-jutusta, niin mä lunttaan täältä pikkasen, niin kuivalihan sivut on sitten löytyy osoitteesta, mä laitan, se on kantsunjerkkytehdas.com. Niin mä laitan tuonne kuvaukseen linkin siitä, niin katsotaan mitä ne sanoo siellä sivuilla, että me tuotamme laatujerkyt käsityönä omassa pienkuivaamossa. Jerky kotimaista lihasta ja marinaadit laadukkaista raaka-aineista. Teemme marinaadit itse loppuun. Haluamme käyttää niissä mahdollisimman laadukkaita raaka-aineita. Habaneerat tulee meidän soseihin tuoreena ja itse soseutettuna, samoin valkosipulin kynnät. Näin saadaan parhaat maut esiin molemmista. Kanneliforniassa on aito ananas, ei esanssia tai tiivistettä. Se oli sitten, tää oli se Kannelifornia. Joo, että siinä on niin kuin ihan luonnonmukaiset, niin kuin kaikissa muissakin tässä. Tällä hetkellä tuotannossa on 5 perusmakua, joiden reseptejä hinkasimme ja hioimme noin vuoden ennen tuotannon aloittamista. Tämä on siinä nähty niin kuin vaivaa. Teemme jatkuvasti uusia makuja ja ilmoittelemme niistä somessa sekä asiakaskirjeissä. Suurimpaan suosioon on noussut tehtaan silitestit. Teemme pieniä eriä, usein näitä myydään parissa viikossa loppuun. Joo, se on se silitestipussi on yksi toi Nikidieat, se on tehnyt siitä haasteen. Mä laitan tuonne kuvaukseen linkin siitä, niin tässä on sitten, tää oli tää Kannelifornia, melkein kuin Kalifornia. Sitten valkosipuli, voimakkaan valkosipulinen jerki. Sitten on Oosterin originaali, koko kansan klassikko. Mä teen näistä makutestin kyllä sitten jossain kohtaa, mutta mä esittelen nyt vähän firmaa tässä. Kantsun tyyli, melko tulinen. Ja sitten
Iken takavasara. Oikeesti aika tulinen jerki. Iken takavasara, mistähän se tulee? Tai mä vähän aavistan jotain, koska tässä on niin Tanotorvi, semmoinen paikallislehti siellä Kaarilassa kai alun perin, niin ne on, mä laitan siitäkin kuvauksen linkin siitä Tanotorvi-lehdestä, niin siellä on juttua näistä järkitehtailijat, niin siinä saa sitten pikkasen niin kuin tietoa siitä, kun tää on ihan siis, kun tää on semmoinen paikallisilmaislehti ilmeisesti, niin täällä on Raati sitten testannut nämä jerkit, mutta otetaan vähän historiaa tästä. Eli idea on syntynyt 1,5 vuotta sitten talvella, kun Henri Ziisi Finback, mä nyt en osaa ihan oikein lausua, mutta kirjoitetaan tuolla, 37V ja Ilkka Ike Pietilä, 41V ja Jesse Enska Enrold, 39 oli istumassa iltaa Ziisin luona ja sitten ne veti kaljaa ja söi jotain ulkomaista kuivalihaa ja sitten se oli ollut vähän erikoisen makusta ja Ike alkoi reivastelemaan, että tekee tällaiset kuivalihat ynnä muut rosvopaistit heittämällä paremmin itse, kertoo Henri Ziisi. Ja sitten se on, että ei ollut tyhjiä puheita, että ei se perunut puheita seuraavana päivänä. Ja sitten ne alkoi sitä tuotekehittelyä siinä ja vuoden verran kehitteli reseptejä ennen kuin se homma niin kuin alkoi. Ja sitten vuosipäivä tässä kuussa. Mä en tiedä, koska tämä lehti on ilmestynyt, mutta ei tästä varmaan pitkä aika ole. Mutta lukekaa tämä juttu siitä, niin Ilkka Ike Pietilä, missä täällä oli Iken takavasara? Tässä. Siitä on tullut varmaan se nimi, että siinä on niinku oikeasti aika tulinen jerki. Aika hyvä juttu tämä, kyllä siis. Mutta tosiaan, niin lukekaa se lehtijuttu, siitä pääsette niinku kärryille hyvin. Ja mä teen näistä kaikista tietysti sitten maisteluvideon. Ehkä siinä järjestyksessä, mitä menen niin kuin sillä lailla miedommasta sitten tulisempaan, että säilyy se, mutta tämmöisiä juttuja nyt on sitten tulossa vähän maisteluun. Harmi, kun tässä ei ollut sitä tulista järkyä, mikä on niinku haastepaketti. Olisi siitä voinut näillä hampailla koittaa pientä haastetta, mutta se nyt ei, sille ei ole merkitystä. Mä odotan ihan jännityksellä, koska noi valmiit kuivalihat, niin ei ne ole kauhean kaksosia siis. Mä teen itse joskus aina silloin tällöin, niin ihan semmoista perus, vaan niin kuin leikkaan siivoiksi ja mausteja aina marinoitua vähän aikaa ja sitten uunissa jossain, niin. Mutta se nyt ei kuulu tähän juttuun, niin palataan sitten siinä videossa, missä mä teen tästä maisteluvideon, niin kiitoksia oikein paljon Kantsun jerkitehtaalle, että lähettivät mulle tämmöisen paketin. Ja eiköhän tämä tässä sitten tällä kertaa taas ollut. Ja kiitos kun katsoitte ja palataan sitten
maisteluvideon parissa jossain kohtaa julkaisen sen. Tämmöstä. Ei sitten taas kai muuta kuin morjens.